Tavastian keikka oli huippu, kuten kaikki muutkin keikat, millä olen vuosien ajan käynyt. Kiitollisuus on yhtä suuri. Tavastialla on ihanasti huomioitu apuvälineen käyttäjät ja sain turvallisesti katsoa keikan. Yleisömassa jäi taakseni. Sain pienen paniikkikohtauksen, kun Nelli lauloi Jos mun pokka pettää kappaleesta kohtaa paniikki iskee ees vähän. Kohtauksen aikana vaan päätin, että pidän perseeni tuolissa. Avustajani oli sillä aikaa vessassa ja hän kerkisi ottaa minusta kiinni ennen kuin kohtaus kerkisi pahenemaan. Jouduin myös ekaa kertaa tilanteeseen, missä jouduin kertomaan ventovieraalle, että mulla on paniikkikohtaus tulossa. Sain pitää kiinni täysin tuntemattoman tytön pyörätuolin renkaasta. Kiitos sinulle, pelastit sillä pienellä avulla loppukeikkani, mutta todistin jälleen kerran sen, että paniikkini ei ole niin paha, että tarvisin siihen lääkitystä. Ellin laulamisella on parantava vaikutus mun kehossa. Tämän tunteen olen kokenut monta kertaa. Kylkenikään ei ollut niin jumissa. Sain myös kuvattua ihan itse vuosiin mitään keikkavideoita. Emppukin oli lämpärinä, tykkäsin sikana hänestäkin, kuten TikTokissakin. Kuvasin pätkää maailman toisella puolen kappaleessa, missä sanotaan, että äiti pidän itsestäni huolinen. Siinä kohtaa katsoin Tavastian kattoon ja lähetin äidille terveiset silleen. Äiti näki halaan fanituksen alkamisen ja tajusin tuolla keikalla nyt sen, että äidille pienet perusjutut oli rakkaita. Äiti taisi tietää, että sanotukset jää tukemaan mua sitten, kun hän katoaa jäisyyteen. Tiedän myös, että elämässäni mikään perusjuttu ei ole muuttunut. 15 vuotta on Halotakin tullut kuunneltua ja on helvetin ylpeä siitä. Ellikin kävi antamassa lentosuukon. Pisti mikin siksi aikaa lavan lattialle. Lentosuukka takas. Tarkkailijana myös huomasin vanhan ystäväni ja kiusaajani Tavastian nahkasohvalla juomassa. Ei huudellut perääni tai haukkunut, kuten tavallisesti tekisi mulle. Oli hiljaa. Tässä kohtaa tajusin, että muutamat kiusaajat, jotka mulla on ollut elämässä, niin kaikki heistä ovat olleet käteellisiä vain siitä, kuin aidosti näytän sen, kuka todella olen ilman suojakuorta. Sitten kun kävin ostamassa Halo Tavastian pessupaitaa, niin naurahdin sitten, kun katsoin pöydällä olevia fanikamoja, että mulla on kotona kaikki fanikamat, paitsi paria paitaa lukuun ottamatta. Elli, olet se, jonka vuoksi uskallan puhua nykyään erityisherkkyydestäni ja kirjoittaa runoja enemmän kuin ennen. Olet se, jonka vuoksi jatkoin kirjoittamista silloin, kun joskus muinoin melkein luovutin. Kiitos, kun olet just sinä, etkä kukaan muu. Sun vipat on täyttä rakkautta.